Joo, tässä taas. No, vuoden 2021 ennustukset Lähi-idältä. Mitä voi sanoa? Sotkua jatkuu. Tosin, otetaan hieman positiivinen alku sinänsä. Voi käydä niin, että Israelin kanssa moni näistä arabimaista tekee rauhansopimusta edelleen. Tosin siinä on se ongelma sinänsä, vuosikymmenten propaganda on vähän vaikea kansaa taivuttaa, mutta hallinnot ei halua sotaa Israelin kanssa, eikä muutenkaan tehdä mitään sille. Ne voi ehkä jotain puhua, mutta merkittävästi Israelia vastaan ei mennä. Ja ne tekee niin kuin epävirallisia liittoja sinänsä. Eli tässä on niin kuin pikkuhiljaa pehmennetään kansan ja no, joidenkin hallinnon elementtien näkemystä, että niin, Israelin kanssa tullaan toimeen. No, johtui siitä, että iso osa näistä on diktatuureja Lähi-idän maista, itse asiassa melkein kaikki valitettavasti. Ja osa on niin kuin huomannut, että niin, Israel voisi olla hyvä liittolainen etupäässä Irania vastaan. Tosin vähän muutoksia esiintyy. Turkissahan on nyt hieman, no talous on tippumassa Turkin Erdoganin sulttaanin alta, niin hänen täytyy jotain keksiä. Sehän puhuu, että tekisi Israelin kanssa poliittisen sopimuksen taas, että lähettiläs palaisi, mutta tiedä häntä. Tässä on jälleen se Turkin tilanne on sellainen, että niin kuin sanoin, talous pettää alla. Joten Erdogan yrittää nyt epätoivoisesti keksiä, että jotain tarvitsisi tehdä. En mä nyt usko, että se on muuttamassa mitenkään näkemystä sinänsä. Ja se yrittää edelleenkin sitä ottomaanien imperiumia elvyttää sinänsä. Mutta voi olla, että tänä vuonna alkaa talous tulla niin helvetin vaikeaksi, että sen täytyy nyt jotain yrittää keksiä. Se, että yrittääkö se uutta sotaa, niin tuntuisi aika rajulta. Mutta voihan se niitä lähisaaristoja ja muita on yrittänyt uhkailla sinänsä. Luultavasti yrittää sillä maahanmuuttopolitiikalla edelleen sinänsä. Iso osa Turkin kansalaisista haluaa syyrialaiset pakolaiset pois maasta. Ja en tiedä, yrittääkö jollain tavalla ajaa niitä pois. Vai yrittääkö saada niitä niille Kreikan saarille sinänsä, jolla saa uutta pakolaiskriisiä Euroopan osalta. Saa nähdä, miten siinä käy. Mutta voi olettaa, että Erdogan haluaa, no kuten aina diktatuuri, pysyä vallassa. Sitä mä mietin, yrittäisikö se tehdä jonkinlaisen ulkopoliittisen sotkun. Syyriassa se on sodassa, Libyassa se on sodassa, ja samoin se on vähän sekaantunut kierrokan tänne sinne Azerbaidžanille ja sotaan ja muuallekin. Eli tämä voi olla aika normaali tilanne, mitä se tekee, mutta taloudellinen tilanne vähän vaikeuttaa se asia. Ja Syyrian sota, no, se palaa nyt niin kuin hiljaisella liekillä sinänsä. Eikä tässä, en mä tiedä, ainakin alkuvuosi ehkä vähän rauhallisena, ehkä sitten joku yrittää taas jotain. Viime vuonnahan me nähtiin, miten Venäjän tukemat syyrialaisjoukot yritti ajaa Pohjois-Syyriasta ne pois ne islamistit Turkki. Turkki vastasi vähän kovemmin, joten homma on nyt taas jämähtänyt vähän paikalleen. Ehkä jossain vaiheessa joku osapuoli yrittää taas jotain. Ja tässä Syyrian osapuolenahan on Iran sinänsä. Tosin se on sekaantunut Irakinkin tilanteeseen. Mutta niin kuin sanoin, talous on siellä vähän vaikeutunut. Ja niillä on, no, levoton kotimainen väestö. Mutta kuten on nähty, ne on valmis tappamaan kansalaisia. Ja tässä on aika mielenkiintoinen juttu. Vallankumous syö lapsensa. Iranissa jotkut oppositio, jotka on aiemmin ollut eliitin niin kuin lapsia, niitä on pistetty syytteeseen ja surmattu. Jotkut, jotka on ollut Euroopassa niin kuin suojeluksessa, on tullut Irakiin tai lähialueelle vierailulle, ne on kaapattu, viety Iraniin, tehty oikeudenkäynti, ja sitten ne on teloitettu. Viesti kaikille. Iranin hallinto on valmis tappamaan jopa oman niin kuin vallankumouksen puolustajien lapset pysyäkseen vallassa. Ja se hallinto on valmis menemään aika pitkälle siinä. Se, että yrittääkö aloittaa sotaan, niin on aika rajua. Mutta Saudi-Arabian kanssa se voi yrittää sitä normaalia terrorisointia, niin kuin Jemenin osalta. Yritetään Punaisen meren niin kuin, no, öljysatamia häiritä ynnä muita vastaavaa. Se tuo Saudi-Arabialle ongelmia. Saudi-Arabiahan yrittää rakentaa jotain muuta, tai siellä se kruununprinssi, joka on yrittänyt muuttaa tällaisen puoliuskonnollisen prinssien hallitseman hallinnon täydelliseksi diktatuuriksi, jossa hän itse siellä huipulla. Ei tarvi jakaa prinsseille niin paljon rahaa, voi itse pitää ne. Raha, joka on vähentymässä. Eli tämä on hänen ongelmansa. Tietenkin kaikki toisin ajattelijat, että ihmisoikeuksia ajavat, no, ne pistetään kuriin.
ei pidä antaa liikaa vapauksia, ettei ääri-islamistit, jotka on siinä maassa, niin vähän lähde karkuun, eikä sitten liikaa demokratiaa ja vapauden hakemiakaan lähde karkuun. Että diktatuuri pysyy pystyssä. Se yrittää nyt sitä muutosta siihen maahan tehdä sillä tavalla. Saa nähdä onnistuuko, niin kuin sanoin, talous pettämässä alta. Ja ynnä muuta ja ynnä muuta vastaavaa. Egyptin osalta, no sanotaan siitä isommasta maasta, sehän on nyt mennyt täydellinen niin kuin vallankumous, mikä oli, on unohdettu. Jälleen kerran täydellinen diktatuuri, jonka Euroopan maat hyväksyy, koska ne ei halua ketään muuta tilanne sinänsä, joka pitää pakolaiset ja maan kurissa sinänsä. Eli tämähän on hauska tilanne. Lähi-idän osalta tämä on aika normaalia, valitettavasti. Ja en usko, että länsimaat tai muut tekee mitään merkittävää, jolla ihmisoikeudet, sananvapaudet, ynnä demokratia ja muu tulisi merkittävästi. Ei ne ole tänäkään vuotena tai sitä aiemmin tehty. Puhetta on, mutta ei tekoa. Olisikohan öljytuonnilla jotain sen kanssa tekemistä? Voisi olla. Tässä kaikki. Jatko.